Joo, kuvaveistäjät ovat ottaneet jo minuun yhteyttä, että he ovat alkaneet suunnittelemaan Sanna Marinin patsasta ohjeiden mukaan, mitä olen heille antanut. Ja he tulevat siihen lisäämään patsasehdotukseensa sitten omaa näkemystään. Hienoa pojat ja tytöt. Sen kunniaksi Tampereen punavärin ja demareiden punainen nortti. Jäin tästäkin nyt kiinni, minkä takia poltan nimenomaan punaista norttia. Minähän olen ikuinen demari, fani ja Sanna Mari fani ensi hetkestä, kun kohtasin ja näin hänet. Oikein kyyneleetkin tulevat silmään demareiden ja Sanna Marini kohtaan tuntemaani rakkautta, syvää inhimillistä, romanttista rakkautta. Olen niin työväen henkinen ihminen. Jos minulla olisi samppanja ja viinilasi, minä sen kohottaisin. Demareiden, Tampereen ja Sanna Marinin kunniaksi ja hurraa, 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 hurauttelisin. Mut nyt ei satu ole viiniä. Mut josko tämä nyt sitten demaripesään sinne menee, lähetätte minulle viinipullon, jotta voin seuraavassa videossani kohottaa viinilasillisen, jopa pullollisen teidän kunniaksenne. Saatte siitä hyvää YouTube-mainosta myös. Minähän olen hyvin tunnettu jo. Muutkin tuntevat minut kuin rapun immeiset. Näin minulle on väitetty. Joo, tää patsasasia nyt sit etenee. Demarit ja Sanna. Kyyneleille ei meinaa loppua tulla. Eikä tarvit tullakaan. Tää on niin romanttista. Saa meidän demareiden ihana Sanna patsaa joka kaupunkiin. Se on Pohjois-Korean Kimiki jo kakkonen ja Sanna ykkönen. Olen kyllä sitä mieltä, että tässä ei ole vielä tarpeeksi demarit ja Sanna Suomen kansaa. Me polvistumme eteenne, demarit ja etenkin Sanna, me polvistumme nöyrästi. Joka aamu tästä lähtien ehdotan jokaiselle Suomen kansalaiselle, kun heräätte aamulla, polvistutte sänkynen vieressä Sanna Marinin suuntaan. Se on kohti itää. Vai onko se kohti taivasta? No, tyydytään polvistuminen itään päin. Demarithan on pitkällä siellä vasemmalla idässä. Eikö näin? Patsas ja polvistuminen. Kyllä sitten vielä pitäisi kruunuksi tytölle ja demareille laittaa. Laulu, oikein kunnon hittibiisi, että koko maailma bailaa Sanna laulun tahdissa. Nyt kaikki säveltäjät ympäri maailman, toivon tietenkin, että joku suomalainen nero, säveltäjä, sanoittaja, lauluntekijä tekee Sannalle biisin, josta tulee isompi hitti kuin Pink Crosbyn White Christmas. Sen on Sanna ansainnut, Suomen kansa ansainnut. Jotenka patsas, polvistuminen ja laulu, siinä Sanna sinulle, meiltä suomalaisilta faneiltasi.